Timo Lehtinen ja tervetuloa munkin puolesta tähän tilaisuuteen. Mä oon nyt pitänyt näitä jotain toistakymmentä kappaletta tuolla Parkanon puolella paremminkin, ja yhden kappaleen täällä Ikaalisten puolella, eli tuolla Kovelahdessa. Pidin yhden tilaisuuden ja täytyy heti sanoa, että nyt on kaikkein suurin joukko koolla, kyllä suoraan sanoen, että meillä oli Yliskylässä tuo Parkanon puolella oli aika paljon porukkaa, mutta ei ollut mun mielestä näin paljon silloinkaan. Ja mä oon leipätyöltäni, mä oon itse asiassa Parkanon kaupungilla tosiaan tietohallintojohtajana ollut nyt pian 15 vuotta. Eli Lehtosen Mikan kollega periaatteessa, joka toimii täällä Ikaalisten kaupungilla ja vastaan niistä tietohallintoasioista tuolla Parkanon kaupungilla, mutta nyt tämä projekti on vähän niin kuin mun harteilla sitten myös lisänä. Ja mä kerron nyt tänään tämmöistä vähän infoa tämmöistä valokuidun rakentamisesta ja laajakaista verkosta, joka toteutetaan valokuidun avulla. Tämä on siis yksi vaihtoehto. Tämä ei ole ainut vaihtoehto, mutta tämä malli, mitä mä esittelen, tai tämä vaihtoehto, on Parkanon kaupungin valitsema malli näiden asioiden ratkaisemiseksi. Ja mä toivon, että te haastatte ja kysytte ja kaikkea mahdollista tässä esityksen lomassa. Että Parkanon kaupunkihan on lähtenyt kyllä hieman eri jalalla liikenteeseen tähän laajakaistaverkkoon kuin Ikaalinen noin suhteessa. Eli me ollaan 1998 vuodesta lähtien rakennettu tuohon Parkanon keskusta-alueelle valokuitua lähinnä niin kuin omia tarkoitusperiä myöten. Eli me ollaan kaikki kaupungin kiinteistöt tosiaan sitä yhtä kyläkoulua, joka on jäljellä, niin sitä lukuun ottamatta vedetty omat valokuidut niihin. Ja meillä on niin kuin sitä kautta sitä pohjaa lähtenyt sieltä jo 98 vuonna on aloitettu. Ja me ollaan oltu tämän tyyppisissä hankkeissa, jossa tämmöisiä valokuituverkkoja on niin kuin pyritty toteuttaa tänne Luoteis-Pirkanmaalle, niin ollaan oltu esimerkiksi tämmöisessä HUSNET-hankkeessa tuolla 2000-luvun taitteen tienoilla suurin piirtein, joka sitten kaatui kyllä niin kuin sanotaan nyt poliittisista syistä ehkä ainakin osittain. Siinä oli myös Ikaalinen oli mukana siinä silloin. No nyt sitten mitä on tässä muuten tämän valokuidun ja laajakaistaverkkojen suhteen tehty Parkanon kaupungin osalta, niin on esimerkkinä tuo 39 kilometrin kiskaisu tuonne Kihniöön, eli me tehtiin sen siirtoviemärin yhteyteen valokuituverkko sinne Kihniöön. Open Access-verkosta puhutaan, ja tämmöisiä perusperiaatteita liittyy siihen, eli se verkon omistaja ei ole se palveluiden tuottaja, eli Parkanon kaupunki ei ryhdy teleoperaattoriksi tässä tapauksessa, vaan Parkanon kaupunki, koska sitä ei muuten synny, niin rakentaa sen väylän niille teleoperaattoreille viedä ne palvelut siihen jokaiseen viimeiseen savuun. Ja siinä samalla niin kun on sovittu se asia, että kaikki ne palveluntarjoajat, ne voi olla teleoperaattoreita, tulevaisuudessa ne voi olla myös muita palveluiden tuottajia, esimerkiksi TV, paikallis-TV, osakeyhtiötyyppinen ratkaisu, joita tulee Etelä-Pohjanmaalla, tai sitten joitain muita yrityksiä, jotka esimerkiksi kirkko voi olla yksi sellainen, joka tuottaa palvelua tämän tyyppiseen verkkoon. Niin niiltä ei veloteta niiden palveluiden tuomisesta siihen verkkoon, eli niille kaikille siihen verkkoon liittyneille yhtään mitään, vaan se on niille ilmaista toimintaa. Ja sitä kautta niin kun me eriytetään se varsinainen fyysinen valokuituverkko niistä palveluista. Eli tässä päästään semmoiseen samanlaiseen tilanteeseen, että kun on tässä sähkössä, eli sähkössä on siirto ja sitten se sähköenergia. Tässä se erotetaan käytännössä sillä tavalla, että tämä kuituverkko, tämä on sen julkisen sektorin omistama, mutta ne palvelut, mitä te ostatte sen kuituverkon kautta, niin siitä ne teleoperaattorit sitten ottaa sen oman palvelumaksunsa tietenkin, riippuen mitä palveluita sieltä ostaa niitä teleoperaattoreita. Ja tätä kautta niin jokainen tässä verkossa voi sitten valikoida sen teleoperaattorin aivan niin kuin haluaa ja ne palvelut aivan millä tavalla hyvänsä. Eli tämä
Lupine tässä tapauksessa ei sido sitä asiakasta, on se yksityinen henkilö tai yritys, niin millään tavalla kehenkään teleoperaattori. Tästä tulee se avoin idea, ja totta kai sen idean niin kun semmoinen ajatus on, että ei tule semmoista, en ole keksinyt tähän kauhean hyvää sanaa, mutta pakko liittoa minkään teleoperaattorin kanssa. Sitä pyritään niin kun välttämään, jolloin pysyy se kilpailutus siinä ja se kilpailutekijä siinä mukana siinä asiassa. Vakituisesti asuttuja, niin niille on määritelty 1 000 euron hinta, jolla sen saa sisään asti. Eli se on siis omassa talossa siellä sisällä asti sillä hinnalla. Ja se on se kertainvestointi siihen asiaan. Taloyhtiöllä se on 1500 ja yrityskiinteistöillä, siis erillisillä yrityskiinteistöillä, myös sen 1500 euroa. Nämä on verollisia hintoja. Ja nämä on oikeasti tullut sieltä niistä muista verkoista, eli peesataan siinä sitä, esimerkiksi sitä Karvian hinnoittelua. Se on noin 1 000 euroa ollut myös siellä sen liittymän hinta. Aina semmoinen keskustelun aihe toi kiinteistön arvo siinä mielessä. Sitä ei ehkä vielä tänä päivänä oikein sillä lailla osata arvostaa sitä siinä kiinteistön arvossa, mutta kyllä aika moni jo niin kuin näkee sen, varsinkin haja-asutusalueella sitten näkee myös sen tulevaisuuden sillä tavalla, että jos siitä aiotaan jollain tavalla rahallisesti realisoitua siitä kiinteistöstä, niin se tulee olemaan jonkinnäköinen arvo sille kiinteistölle myös se valokuitu.